Viktor Skoda ja 76 Jere Sallinen. Maalin aika 44.30. Ja arvoisa yleisö, tämä maali oli Juhiksen 10. maali ja 62. täysosuma KHL:ssä. Jokerit 5 goals, goal by number 50, Juha Matti Aaltonen, assist 32, Artur Skoda, and 76, Jere Sallinen, time 44.30. Skottaa sua röökiä. Kotihotelli, se toiseksi paras paikka. Ikopallo. Hoida parkkimaksut iisimmin. Lataa puhelimeesi Easypark-sovellus ja säästät aikaa ja rahaa.